Niin, meidän lippukunta kun toimii täällä haja-asutusalueella, niin eihän täällä näitä ihmisiä oikein ole. Ja tosi pitkään on kamppailtu tämän jäsenpulan kanssa ja johtajapula meillä varsinkin on ollut todella paha. Ja oltiin jo aika epätoivoisia ja mietittiin, että pitääkö sieltä kololta sitten todellakin lopulta ihan kokonaan sammuttaa ne valot ja pistää pillit pussiin. Mutta sitten todettiin, että ollaanpa me oltu sokeita, että tässä ihan meidän ympärillä on ollut vaikka kuinka paljon sellaista hyödyntämätöntä jäsenpotentiaalia. Ja näin me sitten vähän alettiin rakentaa ystävyyttä yli rajojen ja nyt meidän lippukunnan jäsenmäärä on moninkertaistunut. Kun partio on perusteeltaan ihan kasvatusjärjestö, niin meidän lippukunta on nyt ottanut sen tosi lähelle sydäntä ja panostanut siihen kunnolla. Että meillä on tämmönen kellari, missä voi vuoden ympäri kasvattaa kaiken näköistä ja tommonenkin tatti tuli tänä aamuna. Että kyllähän se ihan hyvin näin kotitekoisestikin toimii. Meidän lippukunnassa on paljon tähän fyysiseen kasvun alueeseen. Itselläni on tässä kurssin välityönä vielä keskeneräinen persoonakasvutavoite. Ja kyllä mä luulen, että aika hyvin kurssin loppuun mennessä on saatu kasvatettua tää lippukunta. Partiohan on vahvasti ajassa elävä nuorisoliike ja meillä on otettu nämä ihan uusimmat tekniset apuvälineet käyttöön. Muun muassa ihan kokoustekniikassa siinä, että jos ei saada vaikka päätösvaltaista hallitusta tai jäsenkokousta, niin hyvin nopeasti pystytään sekä kokousväki että ihan koko lippukunnan jäsenmäärä, niin pystytään vaikka tuplaamaan tällainen teknisillä keinoilla. Että vaan yksinkertaisesti niin monistetaan ihmisiä. Minäkin pystyn tässä kokouksessa olemaan nyt läsnä ihan niin sähköisesti ja sitten ihan niin tällä liveenäkin. Että minä olen nyt oikeastaan meidän lippukunnassa 2 jäsentä.